Ovatko makeutusaineet vaarallisia? Keinotekoiset makeutusaineet saavat usein paljon ryöpytystä. Keinotekoisten makeuttajien kemikaaleja pelätään ja niiden turvallisuus kyseenalaistetaan. Täytyykö niitä pelätä ja ovatko ne huonon maineensa arvoisia? Ensimmäisenä täytyy muistaa, että kaikki mitä suuhun laitamme sisältää kemikaaleja, sillä kaikki tässä maailmassa koostuu kemikaaleista. Kemikaalien pelkoon vetoaminen on siis turhaa, sillä me koostumme itsekin kemikaaleista, eikä ilman kemikaaleja olisi elämääkään. Toiseksi tulee ymmärtää, että määrä tekee myrkyn. Vesikin on liiallisissa määrin nautittuna myrkyllistä, kuten ihan kaikki muukin. Se, mikä voi sopivissa määrin olla terveyttä edistävää, voi isoina annoksina olla myrkkyä. Siksi ei vain voida vetää johtopäätöksiä, että jokin on tai ei ole myrkkyä, vaan siihen vaikuttaa moni asia. Markkinoilla yleisesti käytettyjä keinotekoisia makeutusaineita on tutkittu laajasti ja esimerkiksi yleisimpien eli aspartaamin, sukraloosin ja stevian käyttö on todettu turvalliseksi melkoisen isoissakin määrin. Se, että niitä saisi nautittua niin paljon, että niistä tulisi myrkyllisiä, on itse asiassa likimahdotonta normaali käytössä. Esimerkiksi aspartaamia on turvallista käyttää vuorokaudessa 40 mg per painokilo, mikä tarkoittaisi noin 20 tölkkiä laitkolaa 75-kiloiselle ihmiselle ja tämä on siis vielä turvallista. Raja. Auttavatko makeutusaineet painonhallinnassa? Sen lisäksi, että moni uskoo keinotekoisten makeutusaineiden pilaavan terveyden, jotkut uskovat niiden myös kiihottavan ruokahalua niin, että painonhallinta vaikeutuu. Tätäkin on tutkittu jo paljon ja näyttäisi vahvasti siltä, että keinotekoisia makeutusaineita sisältävien elintarvikkeiden kohtuullinen käyttö voi auttaa painon pudotuksessa ja painonhallinnassa. Ainakin silloin, kun niillä korvataan sokerilla makeutettuja tuotteita. Keinotekoiset makeutusaineet sisältävät yleensä minimaalisesti energiaa makeuteensa nähden, joten niistä ei juuri tule kaloreita tuotteisiin, joissa niitä käytetään. Koska onnistuneen painonhallinnan avaimena on kalorivaje, eli se, että syödään vähemmän energiaa kuin kulutetaan, kaloripitoisten tuotteiden korvaaminen vähäkalorisemmilla voi auttaa tämän saavuttamisessa. Esimerkiksi sokeripitoisen limsan korvaaminen keinotekoisesti makeutetulla versiolla voi tuoda saman nautinnon ja tyydytyksen, mutta vähemmällä kalorimäärällä. Se, ettei kaikesta makeasta tarvitse kokonaan luopua dietillä, voi myös auttaa pysymään dietin noudattamisessa paremmin. Keinotekoisilla makeutusaineilla voi siis olla vastustajansa, mutta tutkimusten perusteella niistä ei järkevissä määrin käytettynä ole terveydelle haittaa ja ne voivat jopa edesauttaa painonhallinnassa ja painon pudotuksessa. Onneksi jokaisella on kuitenkin valta päättää itse, haluaako käyttää makeutusaineita vai ei, joten aiheesta sotiminen on turhaa.